Tervehdys. Tässä ajattelin esitellä tämmöistä timanttilaikkaa, jonka saa kiinni porakoneeseen tai rälläkkään. Ja tässä nyt on porakoneen versio mulla sitten kiinni. Ja kyseessä on Kindlin reijitetty timanttilaikka. Näitä on muillakin merkeillä, mutta tää on aika laadukas ja kuitenkin hyvin saatavilla. Ja tässä on tosiaan se ajatus, että nämä reijät jäähdyttää, eli silloin ei ole niin suurta vaaraa terän ylikuumenemisesta. Ja terotettavat teräthän ei saa ylikuumentua, koska ne on karkastuja, ja jos se ylikuumenee se terä, niin tapahtuu päästäminen, eli se karkaisu menetetään. Toinen etu näistä reijistä on siinä, että tästä laikan läpi on mahdollista nähdä, kun se pyörii kovasti. Eli nyt jos terotetaan vaikka puukkoa, niin voidaan tehdä niin, että värjätään tämä terotettava osuus tussilla, jolloin me sitten nähdään, kun tämä laikka pyörii kovasti, niin me nähdään sitten sopivassa valossa ja kulmassa, että mistä kohti terää tämä laikka ottaa, koska se tussin väri häviää. Ja nyt kun puukkoa terotetaan, niin tätä on helppo lähestyä kahden kulman kautta. Eli on tavallaan tämä kulma, mikä määrää tämän niin kuin viisteen kulman. Ja sitten kun tullaan kärkeen, niin on syytä nostaa tätä, tai jos ollaan laikan alla, niin laskea kantaa, jolloin päästään tänne kärkeen sitten työstämään. Eli ei mitään tahansa kulmia ja kierroksia, vaan näin ja sitten näin, niin päästään koko puukon terä läpi. Ja tämä on todellakin terotuslaikka, eli tämä ei työstä kovin paljon ainetta. Että jos se on niin muodoton se terä, niin sitten täytyy nauhahiemokoneessa tai muussa tehdä se esityöstö. Ja tällä syntyy hyvä pinta, hyvä lopputulos. Eli siihen terotuksessa aina täytyy jäädä sellainen kevyt niin kuin kierre tai purse sinne toiselle puolelle. Ja sitten se viimeistellään huopalaikalla tai nahkalaikalla. Eli tämän jäljiltä pääset suoraan sitten tekemään sen viimeistelyn. Se jälki on sen verran hyvä tämän laikan jäljiltä. Ja tällä on hyvä terottaa kirveet, puukot ynnä muut. Ja etenkin silloin, jos on kyse suorasta teräviisteestä, eli tästä skandista. Kyllä sillä onnistuu kuperakin tehdä sitten, kun käsiala vähän harjaantuu. Ja kaikissahan näissä tietenkin vaatii sitten, että niin kun tämä silmäkäsikoordinaatio täytyy pelata, että siinä puhutaan hyvin pienestä liikkeestä sitten, että millä tuo työ saadaan tehtyä niin, että terän kulma pysyy alkuperäisenä ja haluttuna. Mutta tämmöinen vinkki, jos kiinnostaa itse terotushommelit, niin on erittäin hyvä vaihtoehto lähteä tutustumaan asiaan koneellisella puolella niin näihin Kindlin timanttilaikkoihin. Eiku ensi kertaa.